Keskiaikainen softatalo oli tehnyt sopimuksen räätälöidyn sovelluksen rakentamisesta ja toimittamisesta pienehkölle julkishallinnon yksikölle. Näyttöjä siinä oli 200, joten se järjestelmä oli aika iso. Tarjouspyynnön pohjalla oli 3500 sivun määritys ja siihen tehtiin kiinteähintainen tarjous, joka perustui 5000 tunnin työmääräarvioon. Ja heti alkoi kaikki elää. Alussa tehdyn määritysten tarkistuksen jälkeen asiakas ilmoitti, ettei pysty tarkastamaan määritystä ja ehdotti, että tarkastus tehdään testauksen yhteydessä. Tarjous oli tehty client-server-tekniikalle. Asiakas halusi muuttaa sen web-pohjalle. Sitten kävi ilmi, että asiakkaan organisaatio tekee asioita eri tavalla eri puolilla Suomea. Tätä ei ollut määrittelyssä otettu huomioon. Toisin sanoen määrityksiä piti koko ajan korjata ja täydentää edestakaisin. Toimittaja oli suostunut näihin muutoksiin ja täydennyksiin ja jatkanut työtä ilman sopimuksen muutosta. Aikataulu tietenkin on alkanut elää. Kun minä tulin kuvaan mukaan, niin koko homma oli jo 2 vuotta myöhässä ja toimittajan työmäärä oli paisunut 25 000 tuntiin. Toimittajan asioiden kirjaus oli ollut vaillinaista, eikä muutoksia oltu hyväksytetty asiakkaalla. Kun muutokset sitten saatiin vihdoin koottua, niin asiakas ilmoitti, että ei ole muutoksia, vaan ne on pieniä tarkennuksia ja korjauksia. Tilaajan testaajat, asiakkaan testaajat eivät siis hyväksyneet toimituksia, viittasivat muun muassa alkuperäiseen client-server-pohjalle tehtyyn käyttötapakuvauksiin. Kun asiakas purki sopimuksen, niin toimittajan työmäärä oli kasvanut 38 000 tuntiin. No, se meni käräjäoikeuteen, joka teki kyllä sitten hyvin epäloogisen päätöksen. Sen mukaan tilaajalla oli oikeus purkaa sopimus ja saada takaisin kauppahintakorvaus ja sopimussakko. Toimittajalla oli puolestaan oikeus saada korvaus 7000 tunnin näistä lisätöistä. Toimittaja jäi loppupeleissä osittain maksumieheksi. No, lopuksi softatalo myytiin ja omistajat pääsivät eläkkeelle, mutta enpä ole moista soppaa ennen nähnyt. Sopan keittäjinä olivat ihan tasapuolisesti molemmat osapuolet ja tuska oli suuri.